siihen viivalle. Paljon oli kiekko? 4000. Ja mä lähdin siitä ja... Onko se sitten kolmonen päin? Ei ollut. Ei se hytty siihen ja se alkoi käymään huonosti ja sitten mun vähänkään toi olla sitä, niin se alkoi taas käymään. Se laski niin alaskalle käymään. Mutta miksi se teki sen? En mä tiedä, mä tota... Mulla oli kytki pohjassa, että se on niinku... Niin, niin se lähti ottaa kierroksia. Mä en tiedä, mitä tapahtui. Mutta tuossa tarttisä, kun mä että onko pensaalia vähän, että se hyppää, että se... Ei, se on pensaalia. No se on mun ummat ajet. Joo. En minä...